No niin, oikein hyvää sunnuntai päivää kaikille ja tervetuloa tähän Ruusuristin sunnuntai esittelemään. Kiitoksia hienosta esityksestä. Tosin ne meni mun kiitokseni ulottumattomiin. Ehkä ne kuulee sen vielä. Päästiin tangon sävelin tähän hyvän ja pahan problematiikkaan. Mun tosiaan tarkoitus puhua tästä hyvästä ja pahasta, miten minä sen olen kokenut elämässä tai ymmärtänyt, eli näiden linssien läpi olen sitä tarkastellut ja tuonut jotain näkökulmia esille. Ja siihen on paljon muitakin näkökulmia tietysti olemassa, mutta tässä nyt jotain. Ja meillähän on tämä, tänä päivänä eletään maailmassa, jossa hyvän ja pahan käsitteet on kovasti vastakkain nousseet ja ihmiset varmaan miettii koko asiaa, että mistä tämä kaikki johtuu ja mitä sille voisi mahdollisesti tehdä. Koetaan siihen jotenkin vastailla, tai ainakin hakea vastauksia, sanotaan näin. Ja ehkä herättää lisää kysymyksiä. Paha olo, mistä se tulee? Mitä koemme pahana ja miksi koemme jonkin asian pahana? Eli tätä koetan valaista eri näkökulmista käsin. Paha on suhteellista, niin kuin kaikki muukin tässä dualismissa, tässä kaksinapaisuuden maailmassa. Yksityinen ihminen voi pohtia pahan olemusta lähinnä oman henkilönsä, oman itsensä kautta, mitä pahana kokee, mikä meistä itsestä pahalta tuntuu ja miksi tuntuu pahalta. Ihminen usein kokee sen verran pahaa, kuin on ehdollistumiensa ja riippuvuuksiensa sitoma, näin sen ymmärrän. Ja huomaa riippuvuussuhteensa jostain syystä sitten vaarantuvan. Elikkä me ehdollistutaan ja ollaan riippuvaisia. Nämä voi silloin koetaan vaaran tunnetta, että oma eheys jotenkin on vaarassa, niin sitten aletaan tuntea paha oloa. Silloin kun tuo ehdollistumien joukko on kiteytynyt kiinni persoonallisuuteen ja pelkää katoavansa ja jos sen elinvoimaisuutta uhataan. Tämä on sinänsä aivan normaalia. Perimmäinen paha voisi olla jotain, mikä uhkaa ihmisen eheyttä ja kehitysmahdollisuutta yksilönä. Ja se, millä teholla sitten ihminen tämän vaikutuksen kokee, tähän vaikuttaa oma omaksuttu elämän asenteemme. Sanotaan, että kielteinen elämän asenteemme on ainoa todellinen vihollisemme. Ja muita kokemiamme, pahoiksi kokemiamme asioita ovat väistämättömän kohtalomme toteuttajat, jotka auttavat meitä maksamaan elämän velkaamme ja tarjoamalla meille tilaisuudet, jotka meidän on oppiaksemme läpi käytävä. Kielteisellä asennoitumisella lisäämme maailman kärsimystä, siirrämme turmiolliset ajatuksemme toisiin ihmisiin ja teemme elämän vaikeammaksi elää kaikille niille, jotka värähtelyillämme saavutamme. Kaikki riippuu ajatuksistamme. Kielteisillä ajatuksilla myrkytämme olemassaolomme ja aiheutamme itsellemme onnettomuuksia. Kielteisillä mielialoilla on kielteinen vaikutus. Ne aiheuttavat harmia, rasitteita, pettymyksiä ja vastoinkäymisiä. Jos odotamme huolia ja murheita, houkuttelemme ne kyllä luoksemme. No. Emme ole täällä valittaaksemme ihmiskunnan keskeneräisyyttä, vaan parantaaksemme sitä. Jos keskitymme pelkästään virheiden ja puutteiden etsintään, löydämme niitä aina vain lisää, ja ne kasvavat suuremmiksi ja lamauttavat yhä enemmän elämää. Näin totesi ruotsalainen teosofi H.T. Lawrence.
keskeisimpiä tekijöitä, mihin helposti ihmiset syyllistyvät. No niin, tässä on sitten toinen vaihtoehto. Keskeisimpiä tekijöitä, mihin ihmiset helposti syyllistyvät niin sanotusti pahan luomisessa, on ihmisarvon loukkaukset ja ihmisyyden väheksyntä, toiseuden tuottaminen ja ihmisten demonisointi. Jos emme osaa tätä huomioida käytöksessämme, olemme mukana luomassa siis ihmishirviöitä tähän maailmaan. Ihmisarvon loukkaus on loukkaus ihmisyyttä kohtaan ja sen seuraukset näkyvät ihmiskunnan suurissa tragedioissa, kun ihmisarvoa ja itsekunnioitusta vailla kasvaneet ihmiset alkavat oireilla pahaa oloaan ja kohtamaansa vääryydet kanssa ihmisilleen. Tämä on aivan yleisesti nähtävissä. Tästä puhuu rakkauden suuri mestari Nasaretin Jeesus pyytäessään meitä rakastamaan eroituksetta kaikkia ihmisiä. Nähdä ihminen kaikkein kolhituimmassakin sielussa. Antaa ihmisarvo niille, jotka ovat sen kovissa kohtaloissa näkyvistään kadottaneet. Niillekin, jotka käyttäytyvät rikkinäisen mielen ja käsittelemättömien traumojen ehdollistamalla tavalla. Ihmisyyteen heränneitä niin sanottuja pahantekijöitä on paljon joukossamme, mutta he tarvitsevat ja odottavat sitä sykäystä joltain lähimmäiseltä, joka tunnustaa heidät ihmisinä heidän teostaan huolimatta. Paha teko on aina oire syvästä traumasta, jota ihminen kantaa menneisyydestä mukanaan. Meidän tulee olla toistemme traumojen hoitajia. Sitä odotetaan jokaiselta ihmiseltä tai jokaiselta ihmisenä itseään pitävältä. Se ei ole asia, mikä aina pitäisi ulkoistaa ammattiauttajille. Heitä tarvitaan silloin, kun lähimmäisen rakkaus on keskuudestamme kuolemassa. Ääritapauksissa tällöin turrutetaan ihminen käsittelemättömien ongelmiensa kanssa kemialliseen uneen, kuten tämän päivän rahassa kaikki mittaava ja sosiaalisesti piittaamaton maailma antaa valitettavan usein tapahtua. Vuorisaarnassaan Jeesus painottaa meitä olemaan tuomitsematta ja solvaamatta lähimmäisiään, ja etenkin hän tarttuu voimakkaasti ihmisarvoon kohdistuvaan loukkaukseen. Joka sanoo sinä hullu, on ansainnut tulen gehennan. Tähän mielestäni liittyy netistä löytämäni artikkeli, jossa teologi Anna Heberlein pohtii kirjansa pohjalta pahuuden alkuperää. Todeten seuraavaan. Mielestäni kaikki eri näkökulmat johtavat samaan lopputulokseen, että pahuus on identiteetin puutetta. Moni pahantekijä on kokenut niin järkyttävän lapsuuden, kuten seksuaalista ja fyysistä ja henkistä väkivaltaa, mitätöimistä ja hylkäämistä, että identiteetti on hajonnut pirstaleiksi. Ja tästä on seurauksena joko masennus, itsetuho tai väkivaltainen tuhoava käytös. Tämä siis riippuu ihmisten taipumuksista ja opittuista malleista. Kirjassa on lukuisia mielenkiintoisia esimerkkejä, jossa niin sanotut hirviöt, kuten Joosef Fritzl, tämmöinen joukkomurhaaja, alkavat näyttää inhimillisiltä, kun ottaa huomioon heidän hauraan persoonallisuutensa ja kylmän kauhean lapsuuden. Nämä ihmishirviöt ovat syvästi häiriintyneitä, mutta syntyykö kukaan pahaksi vai kehittyykö pahuus perinnöllisten taipumusten ja olosuhteiden seurauksena? Psykopaatteja tutkineen Robert Haren mukaan väkivaltaisen psykopatian kehittymiseen vaaditaan myös sopivia olosuhteita. Psykopatiakin on tavallaan identiteetin puutetta, koska psykopaatilla ei ole inhimillistä tunne-elämää eikä hän kykene arvostamaan muita yksilöinä. Pahuus on helpompi kohdistaa persoonattomaan uhriin, jolla ei ole arvoa, ja pahantekijä on itsekin tavallaan persoonaton, pahan vallassa. Samoin sodissa, vankiloissa, keskitysleireillä, joukkolynkkauksessa ja joukkoraiskauksessa sekä uhreilla että tekijöiltä riistetään identiteetti. Vain vahvan identiteetin omaavat yksilöt uskaltavat vastustaa joukon voimaa. Samasta syystä natsi-Saksassa tavallisista ihmistä tuli hirviöitä.
Meissä jokaisessa on kyky pahaan ja hyvään. Jokainen meistä voi raauissa olosuhteissa muuttua hirviöksi. Ymmärtäminen ei kuitenkaan tarkoita hyväksymistä, eikä anteeksi antaminen vapauta pahantekijää karmasta, vaan se nimenomaan vapauttaa uhrin, jolloin hän voi siirtyä eteenpäin elämässään. On mielenkiintoista, että Raamatun mukaan jotkut teot ovat niin pahoja, että ne eivät ansaitse anteeksiantoa. No, tässä todetaan, Raamatussa on paljon sellaista, mitä meille maallikoille on jätetty kertomatta. Toisaalta hyvyyttäkin pidetään pelottavana ja outona, koska on yhtä vaikeaa uskoa jonkun ihmisen olevan vilpittömästi hyvä kuin toisen olevan säälimättömän paha. Hyvä ihminen luopuu tavallaan itsestään muiden hyväksi, mutta ei luovu kuitenkaan identiteetistään. Päinvastoin hänellä on korkea henkilökohtainen moraali, eikä hän taivu joukon edessä, vaan toimii itseään korkeampien arvojen puolesta. Hyvä ihminen arvostaa jokaisen olennon identiteettiä, kohtelee muita niin kuin toivoisi itseään kohdeltavan. Pitää muistaa, että kaikista kärsimyksistä huolimatta jokaisella ihmisellä on mahdollisuus valita hyvyys, ja tämä valinta antaa ihmiselle itselleen valtavasti voimaa riippumatta siitä, miten muut kohtelevat häntä. Uskon, että psykopaattikin voi valita, toimiiko hän hyvien arvojen vai tuhoavien voimien puolesta. Kirjassa puhutaan myös demonisesta pahasta, joka sekin on luonteeltaan persoonatonta, tyhjää. Identiteetin puutteeseen liittyy olennaisesti pelko. Se, jolta identiteetti puuttuu, pelkää omaa heikkouttaan. Tämä pätee sekä pahantekijään että uhriin. Mitä enemmän ihminen pelkää, sitä suuremman otteen paha hänestä saa ja sitä enemmän hän menettää identiteettiään. Henkisen ja fyysisen väkivallan tarkoituksena on murtaa uhri pelolla, jolloin pahantekijä saa lisää valtaa. Mutta jos ihmisen identiteetti on riittävän vahva, mikään ei voi häntä murtaa. Tässä tuleekin ilmi hyvyyden voima. Ihmiset pelkäävät hyvyyttä jopa itsessään, koska sen voima on niin mahtava. Kumpaa ihmiset kunnioittavat enemmän, Hitleriä vai Mahatma Gandhia? Kummalla loppujen lopuksi oli suurempi valta. Lähes koko maailma kunnioittaa Dalai Lamaa, vaikka hän on vaatimattomuuden perikuva. Mutta maailma ei kunnioitakaan Dalai Lamaa tai Gandhia, vaan voimaa heidän takanaan. Tämä olisi tärkeää muistaa. Etenkin näinä aikoina, kun energiat ovat voimakkaat ja maailmassa tapahtuu paljon negatiivisia muutoksia. Näin. Lueskelin myös ensimmäisiä postejanne ja sieltä nousi esiin ajatus, että ihmisillä itsellään on nykyisin valta päättää, kumpaan suuntaan planeetan kehitys kallistuu. Positiivisen vai negatiiviseen? Kannattaa muistaa myös se, että yksittäistenkin ihmisten ajatuksilla ja teolla voi olla valtaa, ja niillä on valtaa. Lumivyörin tavoin etenevä vaikutus. En kuitenkaan tarkoita mitään näennäisyyttä, eli lässytystä, henkisyydestä tai positiivisesta ajattelusta ja itsensä pyhittämistä, vaan todellista, hiljaista hyvyyttä, identiteetin tietoista vahvistamista. Sitä tarkoitan. Tästä asiasta ei pidetä meteliä, mutta palkinto tulee sisäisenä rauhana, tyyneytenä myrskyn keskellä ja niinä ihmeellisinä asioina, joita alkaa tapahtua ympärillä. Eli näin totesi teologia Anna Heberlein. Vanha sanota sanoo myös, älä tuijota varjoasi, jäät helposti varjosi vangiksi. Jos ajattelemme ajatuksen voiman merkitystä asioiden toteutumisen kannalta, voimme ymmärtää, että kielteisille ja negatiivisille ajatuksille ei kannata antaa omaa energiaansa. On ymmärrettävää, että ihmiset paineen alla helposti turhautuvat ja henkiset voimavarat tuntuvat ehtyvän. Mutta varjoihin tuijottaminen ja kieltäisyyden päästäminen omaan ajatusmaailmaamme syö meistä viimeisetkin energiarippeet, kunnes olemme negatiivisessa kierteessä, jonne ei sitten päivä paista eikä kuu kumota.
Olemme tällöin varjojemme vankeja ja itse luomassamme vankilassa, josta emme kykene näkemään enää vaihtoehtoja, ainoastaan harmaan vankilamme synkät muurit. Tästä masennuksen suosta meitä on vaikeata nostaa, ellei meille itsellemme muodostu siihen omakohtaista halua. Sitä ennen pitää tietysti jonkun toivonpilkahduksen säde loistaa tuohon pimeyteen, mikä pitää tietysti ensin itse kyetä havaitsemaan. Sanotaan myös, että jokaisessa alussa piilee loppu. Vanha intialainen sanota. Tuo muinaisen viisauden mukaan jokainen teko on sidottu sen alkuun laittaneeseen motiiviin. Tuo motiivi on kypsyvän hedelmän siemen ja se tuottaa tuon siemenen mukaisen hedelmän, lopputuleman, laatunsa mukaan. Tästä voi jokainen päätellä, minkälaisia hedelmiä itse haluaa tekojensa kantavan. Negatiivisten ajatusten vaikutuksesta puhuu Annie Besant muun muassa kirjassaan Ajatuksen voima, sen hallinta ja kehittäminen. Vakiintuneen mielen tasapainoa eivät voi kovin helposti järkyttää. Muista mielistä kotoisin olevat vaeltavat ajatukset, jotka aina etsivät itselleen jalansijaa, tuo kuljeksiva joukko, joka ympäröi meitä jatkuvasti. Eli puhutaan tämmöisestä tästä psykologisesta avaruudesta ja inspiraatiosta, joka meitä kaikkia ympäröi joka hetki. Some on yksi tällainen esimerkki, lehdistö, kaikki, julkinen mielipide ja niin edelleen. Ja jatkaa. Kieltäytyminen ajattelemasta pahoja ajatuksia, niiden pikainen karkottaminen, jos niitä ilmaantuu. Pahan ajatuksen välitön korvaaminen vastakkaisin hyvin ajatuksin. Tällainen harjoitus virittää mielen niin, että jonkin ajan kuluttua se toimii automaattisesti torjuen pahat ajatukset. Sopusointuiset ja rytmiset värähtelyt torjuvat epäsointuiset ja epäsäännölliset värähtelyt. Jatkuvassa hyvien ja pahojen ajatusten virrassa meidän on kehitettävä mielen valikoivaa toimintaa siten, että hyvä tulee automaattisesti mielen sisään ja paha työntyy siitä ulos. Mieli kiintyy ajatuksiin, jotka ovat yhdenmukaisia sen normaalin toiminnan kanssa. Jos me harjoitamme harkittua valintaa, mieli muokkaa pian tämän valinnan itselleen kartoitetuksi suunnaksi. Ja niin pahat ajatukset eivät tunkeudu mieleen, kun taas hyville ajatuksille ovi on aina avoin. Näin sanoo Annie Besant tästä asiasta. Luin tuossa taannoin mielenkiintoisen artikkelin psykiatri Antti Mattilan näkemyksistä Helsingin Sanomista, jossa hän mielestäni aivan oikein toteaa, että lääketieteellinen ja pelkästään kemialliseen lääkentään perustuva masennuksen hoitaminen on liian kapea-alaista ihmisen kokonaisterveyden kannalta. Hän toteaa, että masennus on merkki siitä, että ihminen on tullut elämässään vaiheeseen, jossa hänen täytyy alkaa analysoida elämäänsä ja sen suuntaa, oivaltaakseen itse, miksi on masentunut ja mitä hänen tulisi tehdä korjatakseen omakohtaisesti kyseisen tilanteen ja ryhtyäkseen tarvittavaan sisäiseen muutosprosessiin. Kun paha olo ja masennus blokataan aina tarvittaessa keinotekoisesti pois, niin ihminen päätyy jatkuvaan lääkeriippuvuuteen, koska ei ole päässyt itse ongelmansa käsiksi eikä kykene niitä itse tunnistamaan. Täten ihminen ei koskaan etene sisäiseen dialogiin, jota hänen pitäisi muutosprosessin alkamiseksi itsessään käydä. Siksi hän onkin alkanut pitämään filosofin vastaanottoja, siis tämä Antti Mattila, joissa asioita käsitellään maailman kuvan ja ympäristön hahmottamisen näkökulmasta.
Ja lainaan tässä hänen blogitekstiään vähän lisää asiaa palottamiseksi. Mitä on filosofinen auttamistyö tai filosofin praktiikka? Kenen kannattaisi hakeutua filosofin vastaanotolle? Mihin filosofinen auttamistyö pyrkii ja millä keinoilla? Mikä erottaa sen toisaalta psykoterapiasta ja toisaalta akateemisesta filosofiasta? Näitä kysymyksiä pohdittiin kolmannessa kansainvälisessä Philosophical Practice-konferenssissa New Yorkissa kesällä 1997. Konferenssiin kokoontuivat filosofit, jotka olivat erikoistuneet tavallisten ihmisten auttamiseen filosofisen keskustelun avulla. Ajatus filosofian käyttämisestä tavallisten ihmisten auttamiseen ei ole uusi. Nykyisen Philosophical Practice-liikkeen katsotaan saaneen alkunsa 1980-luvun alussa, kun saksalainen Gerd Aschenbach aloitti filosofisen vastaanottonsa todeten seuraavasti. Filosofin praktiikka on käytännöllisen viisauden tavoittelua. Aschenbach totesi ja korosti myös tiedon ja viisauden eroa. Viisaus on omien kokemusten kautta opittua ja testattua tietoa. Se on sitten sisäistettyä tietoa, joka näkyy teoissamme. Viisaus on mahdotonta ilman kosketusta omiin kokemuksiin. Antiikin Kreikassa ja Roomassa tämä ajatus oli tuttu. Erityisesti hellenistisen kauden filosofit, stoalaiset, epikurolaiset ja skeptikot näkivät filosofian tehtävänä tavallisten ihmisten kärsimysten lievittämisen. Filosofia verrattiin lääkäriin ja filosofin tehtävä oli mielen kärsimysten helpottaminen, aivan kuten lääkäri helpottaa ruumiin kärsimyksiä. Demokritos 460-370 ennen Kristusta oli ensimmäisiä, joka kehitteli tätä terapeuttista analogiaa. Lääketiede parantaa ruumiin sairaudet, mutta viisaus vapauttaa sielun sen kärsimyksistä. Ja roomalainen Cicero 106-43 ennen Kristusta totesi stoalaisittain: vakuutan teille, että on olemassa lääkintätaito sieluakin varten. Se on filosofia. Hellenistifilosofian näkemys oli, että ihmiskunnan kärsimykset johtuvat ennen kaikkea tunteista ja erityisesti hallitsemattomista haluista ja liioitelluista peloista. Monenlaiset huolet ovat estämässä ihmisiä todella elämästä. Filosofia ei ollut hellenistifilosofialle abstraktia teoriaa, vaan käytännön elämisen taitoa. Immanuel Kant korosti jokaisen oman itsenäisen ajattelun kehittämisen tärkeyttä. Hän kehotti ihmisiä ottamaan itsensä vakavasti ajattelevina olentoina ja ajattelemaan itsenäisesti ja vapautumaan auktoriteeteista. Ajattelu alkaa epäilystä, jos koskaan ei epäile toistaan vaan toisten sanomista. Aschenbach on jopa antanut vastaanottotyötä tekeville filosofeille ohjeen, että ei pitäisi rynnätä ratkomaan ihmisten ongelmia. Älä anna neuvoja. Se, joka hakee neuvoja, on jo osittain autettu. Hän etsii sellaista, minkä jo tietää. Lainaus loppuu. Ja sitten lainaan edelleenkin itseäni viisaampia. Howard Devletsen kirjassaan Hyvä ja paha kuvailee pahan syntyä seuraavasti. Syntilankemuskertomuksessa ihminen syöstään ykseydestä polaarisuuteen, kaksinapaiseen maailmaan. Synti on ihmisen eriytymistä ykseydestä. Kreikan hamartia on synnin tekemistä kuvaava sana ja kuvaa samaa kuin olla osumatta pisteeseen maaliin. Tämä on varmaan tuttu jo kaikille. Piste on ykseyttä kuvaava symboli ja polaarinen tietoisuus ei voi osua pisteeseen. Tätä on synti. Olla syntinen on sama kuin olla polaarinen. Tätä on Defletsenin mukaan perisynti.
Ihmisellä on luonnostaan polaarinen tietoisuus ja hän on syntinen. Ja polaarisuus pakottaa ihmisen astumaan tietään vastakohtien kautta, kunnes hän on oppinut ja omaksunut kaiken, ollakseen taas täydellinen, kuten taivaallinen isä täydellinen on. Perisynti viittaa siihen, ettei sillä ole mitään tekemistä ihmisen konkreettisen toiminnan kanssa. Kirkko on saanut ihmiset käsittämään, että synti on pahantekoa ja vältettävissä hyvällä ja oikealla toiminnalla. Mutta synti ei ole yksi puoli polaarisuudessa, vaan se on itse polaarisuus. Siksi syntiä ei voi välttää, ja kaikki inhimillinen toiminta on syntiä. Kristinuskon historialle syntikäsitteen väärinymmärrys on muodostanut kohtalokkaaksi, ja uskovien jatkuva yritys välttää pahaa ja olla tekemättä pahaa ja olla tekemättä syntiä on johtanut tiettyjen pahoiksi luokiteltujen alueiden torjuntaan ja johtanut tehokkaaseen varjon muodostukseen. Varjo vastaa siitä, että muun muassa kristinusko on muodostunut yhdeksi suvaitsemattomimmista uskonnoista, jolla on tilillään inkvisiittio, noitavainot, uskonsodat ja kansanmurhat. No, muitakin löytyy kyllä. Elämättä jäänyt potentiaali toteutuu aina. Yleensä se yllättää jalot sielut hetkellä, jolloin nämä eivät osaa sitä odottaa. Näin totesi Devletsen. Ja jatkaa. Tulla vapautetuksi synnistä tarkoittaa ykseyden saavuttamista, mutta tähän päämäärään pääseminen on juuri mahdotonta sille, joka yrittää välttää kohtaamasta todellisuuden toista puolta. Parantumiseen johtavasta tiestä tekee niin vaikeaa se, että oma syyllisyys on kohdattava. Vanhassa tseniläisessä Sandokai-tekstissä sanotaan, valo ja pimeys ovat toistensa vastakohdat, mutta toinen riippuu toisesta niin kuin oikean jalan askel vasemman jalan askeleista. Näin. Sitten hybris, pahan luojana. Hybris Wikipedian mukaan tarkoittaa nykyaikana liioiteltua itsevarmuutta ja luottamusta, joka lopulta usein johtaa ansaittuun rangaistukseen. Antiikin Kreikassa hybris tarkoitti toimia, jotka niiden tekijä suoritti häpäistääkseen uhriaan tarkoituksena on siten ylentää itseään. Hybris oli antiikin Atenassa rikos. Rikkomuksina tätä lakia vastaan pidettiin kaikkea, aina pahoinpitelystä seksuaaliseen väkivaltaan ja siitä julkisen tai pyhitetyn omaisuuden varkauteen saakka. Nykyään sanaa hybris käytettäessä tarkoitetaan ylimielisyyttä ja rajatonta luottamusta ja ylpeyttä omiin kykyihinsä. Siihen usein liittyy myös piittaamattomuus ja tiedon puute menneisyyden kokemuksista yhdistettynä nöyryyden puutteeseen. Hybrikseen viittaamiseen liittyy edelleen usein myös vihjaus seuraamuksista rangaistuksen tai kärsimyksen muodossa. Samalla tavoin kuin hybris ja nemesis, eli tässä tämä kuva nemesistä, Koston jumalatar, liitettiin satunnaisesti yhteen kreikkalaisessa maailmankuvassa. Ja Raamatun sanalaskujen kirjassa esiintyvän ja nykyäänkin yleisen sanonnan ylpeyskään lankemuksen edellä on ajateltu olevan yhteenveto nykyajan käsityksestä tästä hybriksestä. Yhtä kaikki niin sanottu paha on ihmisen epätäydellisyyttä, joka nousee tietämättömyydestä toimia oikein. Ja synkronissa meitä ympäröivän maailman kanssa. Toisaalta ihmisen kehityksen kannalta toiminta on aina oikeata, vaikka ympäristö olisi eri mieltä asiasta. Ihminen toimii niin kuin toimii, koska ei kykene toisin tietyllä hetkellä valitsemaan. Erottelukyvyn kehittyneisyydestä aina sitten riippuu, minkä laatuinen lopputulos tuosta valinnasta kehkeytyy ja minkälaisen psykologiseen prosessiin ihminen tarvitsee oppiakseen tuosta valinnastaan, sikäli kun siinä opittavaa sitten on.
Tämä aiemmin lainaamani Defletsen toteaa, että ihminen projisoi syyllisyytensä oman itsen ulkopuolelle ja vetäytyy siten itse vastuusta. Hän ei käsitä, etteivät kärsimykset ole Jumalan rangaistus, vaan ainoastaan minän tuottaman valinnan seurausta. Kärsimys on yksilöllisestä vapaudesta maksamamme hinta. Paul Brunton taas miettii pahan ongelmaa seuraavasti. Ei tulisi tyytyä vain joko kieltämään tai hyväksymään pahan olemassaoloa ennen kuin on pohdittu pahan käsitettä. Kun se on määritelty, me huomaamme, että se paha, josta meidät pitäisi pelastaa, on suurimmaksi osaksi meidän sisällämme. Ihminen pitää yleensä pahana kaikkea sitä, mikä hänen itsensä tai itsekyytensä kannalta on vastenmielistä tai epämiellyttävää, ja mikä vastustaa hänen inhimillisiä toiveitaan tai tuottaa fyysistä tuskaa. Maailmassa oleva paha on vain suhteellisesti ottaen pahaa, ei koskaan ehdottomasti tai ikuisesti. Se on pahaa tiettynä aikana tai tietyssä paikassa suhteessa tiettyyn olentoon, kokijaan. Voimme nähdä, kuinka oman aikamme ateistinen paha, niin sanottu ateistinen paha, leviää ja tuhoaa rappeutuneen uskontomme. Mutta tulemme myös näkemään, että se on sallimuksen keino puhdistaa ja korottaa uskonto. Jumalalliset aikeet toteutuvat yhtä lailla inhimillisten heikkouksien kuin hyveiden kautta. Tässä mielessä paha on ajoittain aina opettajamme. Näin, siis Paul Brunton. Filosofia sanoo, että Jumalan mieltäminen ihmisen kaltaiseksi olennoksi on epäkypsän älykkyyden merkki. Samoin on pahan kuvitteleminen persoonalliseksi saatanaksi myös vastaavasti epäkypsän älykkyyden merkki, näin Brunton toteaa. On olemassa yksilöllisiä pahoja vaikutuksia, yksilöllisiä pahoja henkiäkin. Aika ajoin henkisen tien kokelas tulee tuntemaan niiden vaikutuksen. Mutta suurin vastustus ei ole lähtöisin olennosta, jota sanotaan saatanaksi, vaan kokelaan omasta sydämestä, hänen heikkoudestaan, omista pahoista ajatuksistaan. Näkymättömien voimien havaitsemisesta ei saa seurata, että kokelas ei tajua omaa ensisijaista vastuullisuuttaan. Tie on pitkä ja vaivalloinen. Ja tosiasia on, että ennen kuin ihminen on korkealla kehitysasteella, hän oppii vain kärsimyksen ja vaivannäön kautta, jotka seuraavat väärän ja vahingollisen toiminnan vanavedessä. Brunton painottaa vielä, että ihmiskunnan on laajennettava ajatusmaailmaansa ja annettava tilaa henkisille arvoille, jos aikoo selviytyä tulevista haasteista. Ja sanoo sen myös selvästi, että aikaa ei ole loputtomasti hukattavissa. Pekka Ervas tuo esille pahan probleemaa myöskin kirjassa Pahan voittaminen seuraavasti. Paha ilmenee, kun tietoisuus rajoittaa itsensä muotoon ja ilmenee materiassa. Ilmennyt tietoisuus on rajannut itsensä ollakseen minä olen olento. Tuota olemusta suojaa luonnolliset ehdollistumat suojaverkkona. Kaikki, mikä tuota olemassaoloa uhkaa tai sen kehitystä häiritsee, koetaan pahana. Ilmenemätön elämä on itsessään rajaton. Rajattomuudessa ei voi olla mitään ilmennystä. Se on absoluutti, mutta tuossa absoluutissa ilmenee ilmennyksen eli rajoituksen mahdollisuus. Ja koko ilmennyt elämä on rajoitusta. Rajoittunut siis muotoon. Ja rajoituksen mukana seuraa aina pahan mahdollisuus. Näin siis Pekka Ervasta. Mitä enemmän ihmisen vapautta rajoitetaan, sitä pahemmalta tuntuu. Mitä suurempaa vapautta saa nauttia, sitä vapauttavammalta tuntuu. Vapauden rajoitus ymmärretään pahana, mutta vapaus on ansaittava ymmärtämällä vapauden mukana tuoma vastuu. Vastuuttomasti käytetty vapaus tuottaa ennen pitkää ulkoisen rajoituksen ja väärinkäytöksen laadusta aina riippuen. Olen miettinyt tätä Isä meidän -rukouksen kohtaa.
päästä meidät pahasta. Enkä ole voinut olla ajattelematta sitä, mikä on pahan perimmäinen syy. Tämä on siis omakohtainen ajattelu. Sanotaan, että se tietämättömyys, että se on tietämättömyys on pahan perimmäinen syy teosofian mukaan. Ja kun ajatellaan, kuka on pahin vihollisesi, se olet sinä itse, joka estät itseäsi etenemästä viisauden tiellä. Voisi hyvällä syyllä sanoa näin, että päästä minut omasta tietämättömyydestäni ja typeryydestäni, jolla jatkuvasti vahingoitan itseäni ja muita. Tämän sanon itselleni. Paha ja psykologia. Psykologia tieteenä on tavallaan mielestäni perinnyt vanhan viisaustieteen mantteli, joka on kätketty niin sanottuihin pyhiin kirjoituksiin. Sanotaanhan, että pyhät kirjat kuvaavat ihmisen psykologista evoluutiota. Psykologia pyrkii tieteen keinoin täsmentämään ihmisen käyttäytymisen ja toiminnan riippuvuussuhteita eri näkökulmista käsin. Millä eväillä ja miten ihminen kykenee ympärillään olevaa informaatiota käsittelemään ja tulkitsemaan. Tuon ihmisen psykologisen mielen kartan ymmärtäminen on tärkeää, jos pahan ongelma halutaan ymmärtää tämän päivän käsitteillä. Ja monista psykologian osa-alueista tuon muutaman esille. En rupea tässä syvemmin niistä puhumaan, koska ei musta mulla ole sellaista koulutusta, mutta jotain kuitenkin varmaan osan tiedättekin. Puhutaan kognitiivisesta psykologiasta, joka tutkii oppimisen, ajattelun, havaitsemisen ja tarkkaavaisuuden, luovuuden ja ongelmanratkaisun toimintaa. Eli tällaista aika laaja-alaista ihmisen toiminnallista kenttää. Sosiaaliskognitiivinen persoonallisuuspsykologia painottaa yksilön tiedonkäsittelyn ja sosiaalisuuden tärkeyttä. Tietoa ihminen saa sosiaalisesta ympäristöstä. Yksilö prosessoi näitä tietoja kognitiivisesti ja käyttää niitä tulevaisuudessa kykyjensä mukaan. Sosiaaliskognitiivinen tutkimus tutkii muun muassa, miten yksilö valikoi ja käyttää näitä tietojaan. Millaisin keinoin yksilö ratkaisee ongelmia ja millaiset ovat yksilön tavoitteet ja odotukset. Teoria tutkii muun muassa tarkkaavaisuuden, muistin ja ajattelun vaikutusta persoonallisuuteen. Sitten puhutaan persoonallisuuspsykologiasta, joka tutkii persoonallisuuden syntyä, kehitystä sekä persoonallisuuden vaikutusta yksilön elämään. Ja näissähän on sitten pääsuuntauksia psykoanalyyttinen, behavioristinen ja piirreteoria, jotka sitten ovat korvautuneet ehkä osittain tällä kognitiivis-psykologisella kognitiivisella psykologialla. Humanistinen psykologia korostaa taas yksilöllisyyden merkitystä. Teoria ei niinkään pyri analysoimaan yksilön käyttäytymistä, vaan tämän mahdollisuuksia ihmisenä. Sitten ovat nämä psykoanalyyttiset teoriat, jotka kehitti siis Sigmund Freud. Ja Freudhan jakoi ihmisen kolmijakoiseksi, eli ideeksi, egoksi ja superegoksi. Eli ide oli biologinen viettipohja, sisältäen halut ja vietit, ja ideen alainen toiminta on tiedostamatonta. Ego eli minä on yksilön kokemus itsestään. Ekon toiminta on pääasiassa tiedostettua, ja supereko eli yliminä sisältää normit, moraalin ja yksilön näkemyksen siitä, millainen hänen tulisi olla tai millainen hän haluaisi olla. Ego toimii ideen ja superekon välillä pitää nämä järjestyksessä. Ja Freudin mukaan lapsuuden kokemukset vaikuttavat ihmisen käyttäytymiseen läpi elämän ja lähinnä tiedostamattomina. Eli näin. Lyhyt katsaus tuon tämän päivän hengentieteeseen, tieteen perspektiivistä. Lisäisin tähän vielä, että ihmiset, itse olen pohtinut tämmöisiä trauman käsittelyasioita. Kaikilla ihmisillä on traumoja, omakohtaisia, kenellä minkäkinlaisia, itselläkin niitä riittää ihan tarpeeksi. Tarpeeksi sen takia varmasti, ehkä ruusuristissakin olen. Eli
Ihmiset, jotka eivät ole oppineet käsittelemään traumojaan, jäävät usein traumojansa vangiksi, ja nämä traumat vaikuttavat läpi elämän hänen ja muiden ihmisten elämään. Tavallaan ihminen levittää traumansa myös muiden käsiteltäväksi ja tavallaan traumojensa sijaiskärsijöiksi, eli omien oireidensa välityksellä, jotka sitten tapauksesta riippuen voivat olla mitä tahansa. Eli rikkinäiset mielet tuottavat lisää rikkinäisiä mieliä. Ihminen on psykologisten voimien temmelyskenttä ja meille on annettu mahdollisuus kehittää itsetietoisuuttamme. Itsetietoiseksi meidän tulee itseämme kehittää ja se voi tapahtua vain kokemuksen ja virheiden niin sanotun pahan kautta. Mutta kasvu on vain mahdollista, jos pystymme rehellisesti itseämme katsoa silmiin ja tunnustaa omat virheemme ja puutteemme itsellemme, ettei me itse johtaisi itseämme ja muita harhaa jatkossa. Tämä vaatii oikeanlaista nöyryyttä tunnustaa keskeneräisyytensä. Ja on jatkuva prosessi. Koska itsensä täydelliseksi kokeva ihminen sortuu ennen pitkään juuri tuohon aiemmin mainittuun hybrikseen seuraamuksineen. No, silloin alkaa sen jälkeen taas oppi menemään perille, mutta niin kuin sanottu ylpeys käy lankemuksen edellä, että sen kanssa kannattaa olla varovainen. Sitten lainasin erästä ajattelijaa, jonka nimeä en enää muista, enkä sitä tajunnut poimia siinä vaiheessa, mutta tämä vaikutti niin hyvältä tämä teksti, että otin sen tähän. Elämme epäoikeudenmukaisessa maailmassa, missä yksilöllä on liikaa, missä yksilöllä on liikaa ja toisilla ei paljon mitään. Hyvin monet tutkimukset osoittavat, että epätasa-arvo ja väkivallan välillä vallitsee vahva ja johdonmukainen yhteys. Yhteys on selvä myös eri aikakausina ja eri ympäristöissä. Kun epätasa-arvo vähenee, vähenee myös väkivalta. Kun epätasa-arvo lisääntyy, lisääntyy myös väkivalta. Miksi? Siksi, että epätasa-arvo synnyttää turhautumista ja häpeää. Siksi, että epätasa-arvo johtaa alemmuuden tunteisiin ja herättää tarpeen hyvityksestä. Siksi epätasa-arvosta seuraa yhteiskunta, jossa eri sosiaaliset ryhmät ovat vastustajia ja jakavat toisensa meihin ja heihin. Epäoikeudenmukaisuudet heikentävät yksilön luottamusta yhteiskuntaa ja luovat pelkoja, jotka saavat ihmiset helposti turvautumaan vihamielisiin, vaarallisiin ideologioihin, fanatismiin ja yksinkertaistuksiin. Näin tuo lainaus meni. Joka paikassa, missä sodat syttyvät tai rikollisuus rehottaa, on ihmisiä kohdeltu huonosti ja epäoikeudenmukaisesti. Jopa niin pitkään, että kuolema ehkä alkaa tuntua elämään paremmalta vaihtoehdolta. Näinhän on tietyissä osissa maailmaa käynyt. Ja lopuksi tähän. On keskeistä toimia kaikupohjana hyvälle, nähdä se, kiinnittää siihen huomiota ja vahvistaa sitä. Etsiä mahdollisuuksia inhimillisyyteen. Maailma ei parane teorioista, vaan niiden soveltamisesta käytännön arjen elämässä. Siihen ei tarvita ihmemiestä, vaan ymmärtävää myötätuntoa ympäröivää elämää ja ihmisiä kohtaan. No, kiitoksia. Siinä hyvä ja paha ottaa matsia. Mennään kahville sitten purkamaan ajatuksia, sikäli kun niitä löytyy purettavaksi.